Morjesta. Terve. On kuule tullut perittyä vähän mettä. Jos sä voisit kaataa sieltä vähän puita. Se metsäpalsta alkaa tästä kohta. Tältä rajalta koilliseen. Joo, ja paljonko sitä puuta pitäisi sitten kaataa? No, olisiko joku 15 000? 15 000 mottia? Euro! 15 000 euro! Oi, sori. Moi kulta. Moi muru. Ja mä oon tässä miettinyt, että pitäisikö mun selvittää, että kuka voisi auttaa meitä siinä metsäasiassa? Hei. Sun ei tarvitse puuttua siihen. Se on jo täysin hoidossa. Päivä. Oletteko te Jari Mäkelä? Joo, kyllä. Mennään vähän tonne päin. Niin. Metsäkoneurakoitsija Tuominen Oy on tehnyt teille vähän metsätöitä. Siinä on nyt käynyt vaan niin, että tämä metsäalueen naapurin pelto on survottu, metsänkäyttöilmoitus on tekemättä, kaadettu ja puita on varastoitu sähkölinjalle. Ja kaiken lisäksi se ei edes ollut teidän metsää. Teidän metsäpalsta olisi ollut tien toisella puolella. Mä yritin muuten soittaa sulle eilen. No joo. En mä edes huomannut. Ei mulla mitään tärkeää asiaa. Mutta outoa, että yleensä sä aina soitat heti takaisin. No nyt vaan töissä niin kiirettä. Mitäs ne meidän metsäasiat? Ja mitä niistä? Niin, että mitä meidän metsäasioille nyt kuuluu? Oot sä hoitanut niitä niin kuin lupasit? Moi! Mika, Otso Metsäpalveluista, terve. Jari Mäkelä. Otit kyllä yhteyttä just oikeaan aikaan. Tarttis tosiaan vähän apuja tuon mettän kanssa. No joo, selvitellään ensin, että minkälaisia metsähoitotarpeita sulla tässä on. Ja sitten ehdotan, että tehdään ihan kunnon metsäsuunnitelma. No sehän kuulostaa hyvältä. Näinhän se olisi pitänyt jo alun perinkin mennä. Katsotaanko, että mistä se sun palsta oikein alkaa. Joo, elikkä se on. Niin, että mitä meidän metsäasioille nyt kuuluu? Oot sä hoitanut niitä niin kuin lupasit? Siis ne on täysin hoidossa. Homma lähtee liikkeelle sellaista metsäsuunnitelmasta. Siihen merkataan kaikki noi toimenpiteet ja aikataulut. Ja me saadaan toki itse päättää, mitä kaikkea me siellä meidän metässä loppujen lopuksi tehdään. Alustavat toimenpidesuunnitelmat on jo tehty. Oho. En mä tiennytkään, että sä oot tommonen peto noissa metsäasioissa. No, ennen nyt niin vaikeeta. Hyvä, että hoidossa. Hei, mä käyn viemässä nää roskat. No Mäkelä-Liisa tässä, terve. Halusin vaan kiittää. Ja hyvä, et sanonut musta mitään. Toi mun mies on niin jästipää, ettei se olisi halunnut, että mä sekaannun tähän. Pääasia, että saatiin homma kuntoon.